Kuten olen jo aiemmin täällä Alt-vaihteista historiaa YouTube-kanavallani maininnut, maailmasta löytyy useamman valtion muodostama liuta sellaisia valtioita, jotka ovat viralliselta asemaltaan liitännäisvaltion tilassa. Eli ne ovat poliittisesti ja monella muullakin tavoin hyvin paljon sidoksissa itseään huomattavasti suurempaan valtioon, tai jossain tapauksissa tuollaisia suurempia valtioita on enemmänkin kuin vain yksi. Ja useammasta tuollaisesta maasta olen jo videoita tehnyt, tai ainakin olen pari kertaa niistä maininnut, joita ovat San Marino, jolla on puolustussopimus Italian ainoan rajanaapurinsa kanssa, Liechtenstein, jonka puolustaminen on valuutta- ja tulliasioiden ohella annettu Sveitsin harteille, pikkuinen Tyynemeren seudulla sijaitseva Naurun saarivaltio, joka on lähestulkoon naurettavan pieni kooltaan, ja jonka puolustamisesta vastaa Australia. Tyynellä merellä myöskin sijaitseva saarivaltio nimeltään Samoa, jolla on puolustussopimus Uuden-Seelannin kanssa. Vatikaanin valtio, maailman pienin itsenäinen maa, jonka puolustus lepää viime kädessä Italian ainoan rajanaapurinsa sekä Sveitsin harteilla. Ja tässä välissä sopii myös mainita Mikronesian, Marshallin saarten ja Palaun saarivaltiot samalla seudulla kuin missä Samoa ja Nauru sijaitsevat, jotka kaikki kolme ovat liitännäisvaltioasemassa USA:han nähden. Mutta tällä kertaa käsittelyssäni on kahden eurooppalaisen valtion, toinen melkoisen suuri ja toinen melkoisen pieni välinen suhde, jossa toisen Monakon ruhtinaskunnan suhde tähän Ranskan tasavaltaan on liitännäisvaltion oloinen. Eli Ranska huolehtii viime kädessä Monakon puolustamisesta ja tuo kyseinen sopimus on ollut todellisuutta vuodesta 1861 näiden kahden maan välillä, ja erityisesti käsittelen ranskalais-monakolaisten välisten suhteiden erästä melkoisen haastavaa vaihetta 101 vuotta tuon puolustussopimuksen työstämisestä, jolloin oli olemassa sellainenkin mahdollisuus, että Monako liitettäisiin Ranskaan. Millaisten käänteiden kautta tuollaisen tilanteeseen oltiin oikein päädytty? Oliko tuo mahdollisuus lainkaan realistinen sellainen? Ja jos siis Monako oltaisiin liitetty Ranskaan vuonna 1962, mitä todennäköisemmin Ranskan asevoimien kaluston avulla, niin miten muu maailma olisi reagoinut tuollaiseen toimintaan ranskalaisen taholta? Pienen pieni läntisen Euroopan maa oltaisiin pyyhkäisty pois kartolta eurooppalaisen suurvallan toimista, siitäkin huolimatta, että tuo kaikki liittäminen olisi tapahtunut vailla ihmishenkien riistoa, eli kyseessä olisi ollut veretön konflikti. Sanottakoon tässä välissä, että sain tähän videoon inspiraation vuonna 2014 ilmestyneestä Grace of Monaco-nimisestä Hollywood-elokuvasta, jonka pääosissa olivat Nicole Kidman ruhtinatar Gracein nimikkoroolissa ja Tim Roth kuni ruhtinas Rainier III roolissa, ja joka elokuvana sai melko jeltisin puoleiset arvostelut kautta maailman, ja jonka juonen keskiössä paljolti oli Ranskan ja Monakon välinen kiista, joka olisi voinut päättyä Monakon sulauttamiseen osaksi Ranskan valtiollisia rakenteita. Mutta millaisesta kiistasta oli tarkalleen ottaen kysymys tuolla vuonna 1962? Sopii hyvin kysyä. Kaiken ydin tuossa Monakon ja Ranskan välisessä kiistassa oli se, että Monakon taholta kieltäydyttiin asettamasta veroa maansa asukkaille sekä Monakossa toimineille ulkomaalaisille yrityksille. Ja koska Ranskalla oli tuolloin ja on edelleen paljon sanavaltaa Monakon sisäisiin asioihin, tuli ranskalaisten taholta sellaista viestiä Monakon suuntaan, joiden presidenttinä toimi tuolloin Charles de Gaulle, toisen maailmansodan vuosista lähtien tunnettu hahmo, etenkin värikäs sellainen, vaati, että Ranskan kansalaisten, jotka Monakossa asuvat, täytyy hoidattaa veroasiansa Ranskan verolain säädännön mukaisesti, ja kun aluksi sitten Monakon ruhtinas Rainier III sanoi tuollaiseen, että ettei käy laatuun, tämä on itsenäinen maa, päätti Ranskan presidentti Charles de Gaulle pistää kovan kovaa vastaan sulkien maiden välisen 5 kilometriä pitkän rajan, ahdistaen täten pienoisen Monakon nurkkaan, jonka kautta Monakon valtiolliselle johdolle tuli aikaiselle selväksi sellainen mahdollisuus, että Ranska saattaisi ottaa Monakon haltuunsa, jollaisen tekeminen ei olisi armeijalta, joka oli ollut vain 20 vuotta aiemmin eräs suurimmista kautta näkyvimmistä toimijoista toisessa maailmansodassa,
temppu eikä mikään. Sehän oli viime kädessä vastuussa Monacon puolustamisesta. Ja jos niin siis tapahtuisi tuon vuodesta 1962 aikana, oltaisiin käyty Tim Rothin Grace of Monaco elokuvassa näyttelemän ruhtinas Rainier III lausumien vuorosanojen mukaan maailmanhistorian lyhin sota Monacon ja Ranskan välillä muutaman tunnin sisällä. Mutta niin ei tapahtunutkaan, sillä Rainier III johdolla Monaco suostui sovintoratkaisuun, jonka mukaan alle 5 vuotta Monacossa asuneet Ranskan kansalaiset sekä sellaiset yritykset, joiden liikevaihdosta 25% kulkisi Monacon ulkopuolelle, voisivat hoitaa verotusasiansa Ranskan verotuslainsäädännön mukaisesti. Ja niin tuosta haastavasta kiistasta päästiin eroon, ja monakolais-ranskalaiset suhteet ovat olleet erittäin hyvin toimivalla tasolla noin yleisesti katsottuna näihin päiviin mennessä. Valtaosa Monacon hieman yli 38 000 asukkaasta on syntyjään ranskalaista taustansa puolesta, ja muutenkin Monaco on todella monella tapaa kuin Ranskan 14 hallintoalue Euroopan mantereella. Onhan Ranska ainoan virallisen kielen asemassa tässä pienoisessa ruhtinaskunnassa, joka ei rahallisena vaurautensa puolesta mikään pienoinen paikka ole laisinkaan. Mutta mitä jos sittenkin Monaco oltaisiin liitetty osaksi Ranskaa tuon vuoden 1962 aikana pitkälti verotukseen liittyneen kiistan päätteeksi? Olisivatko asiat voineet edetä jopa niinkin, että tänä päivänä loppuvuodesta 2019 Monaco olisi pelkkä ranskalainen pikkukaupunki, vaikkakin edelleen näyttävä sellainen Välimeren rannalla 18 kilometrin päässä Ranskan ja Italian väliseltä rajalta? Entä millainen olisi ollut ennen kaikkea muun maailman reaktio tuohon Charles de Gaullein johtaman Ranskan toimintaan pienen pientä Monacoa kohtaan? Tuomitseva vaiko hiljaisen neutraali? Jotta voimme alkaa pohtimaan sitä, että miten muu maailma olisi reagoinut ranskalaisen suorittamaan Monacon itsensä liittämiseen asevoimiensa avulla, niin on hyvä tutkia tarkemmin tuolloin vahvasti velloneen kylmän sodan vaiheet 60-luvun alkupuolella, vaikkakin tuo Ranskan ja Monacon välinen kiista ei laajentunut panssarivaunujen lähettämiseen Monacon kaduille. Jos tuosta kylmä sota-nimisestä vaiheesta edellisen vuosisadan aikana etsitään sellaisia jaksoja, jolloin rauhallisempi vaihe oli päällänsä ja kun sitten vuorostaan räjähdysherkempi vaihe oli todellisuutta. Ja tuolla 60-luvun alkupuolella etenkin juuri tuon saman vuodesta 62 aikana koettiin todella räjähdysherkkiä hetkiä, ei tosin läntisessä Euroopassa, vaan Karibian merellä, sillä paljon historia-aiheisissa teoksissa käsitelty Kuuban ohjuskriisi tapahtui Kuuban seuduilla tuona samana vuonna, tosin vasta lokakuussa oli todella tosi kyseessä, mutta muutenkin kylmän sodan historiassa tuon aikaisten supervaltojen harjoittaman ydinohjuksista paljolti koostuneen asistautumisen kautta Kuuban saaresta oli vähällä tulla kolmannen maailmansodan syttymisen alun tapahtumapaikka vuonna 1962. Entä miten sitten Ranskan suorittava Monacon liittäminen osaksi valtiollisia rakenteita oltaisiin sitten huomioitu muualla maailmassa? Tuollainen toiminta, kun ei olisi ollut mitään sotilaallista varustautumista, vaan toisen itsenäisen maan liittäminen osaksi toista itsenäistä maata. No, lyhyesti sanoen, Charles de Gaullein päätös määrätä kesällä 1962 asevoimien henkilöstö ja kalustoa Monacoon ottaen tuota kautta Monaco haluttuun kaikin tavoin ainoastaan parissa tunnissa, oltaisiin tuomittu laajasti rautaesiripun molemmin puolin. Häikäilemättömäksi imperialistiksi oltaisiin herra de Gaulle tuomittu etenkin rautaesiripun itäisellä puolella. Ja kun tuosta ranskalaisten toiminnasta olisi ollut seurauksena ruhtinas Rainier III ja hänen perheensä pakeneminen pois maasta, loogisin vaihtoehto heille olisi ollut vain 18 kilometrin päässä sijainnut Italia, sillä Ranskan puolelle jääminen olisi vain hankaloittanut tämän vain
muutamassa tunnissa asemansa menettäneen perheen muutenkin haastavaa tilannetta. Sekä myös sellainen hyvinkin iso asia, että Ranskan verotuslainsäädäntö oltaisiin ulotettu kokonaisuudessaan tälle nytten poispyyhkäisty Monakon alueelle, jolloin näillä kulmilla ei enää elettäisi missään veroparatiisissa, jollainen tästä Monaco-ruhtinaskunnasta on ihan oikeasti sellainen rakentunut näihin päiviin mennessä. Ja kun muistamme senkin, että Charles de Gaulle oli jo eläessään paljonkin mielipiteitä jakanut hahmo, niin lokaa hän olisi todellakin saanut niskaansa kautta maailman, kun uutiskuvat Ranskan armeijan haltuun ottamasta Monakosta sekä Italiaan pakosalle menneestä ruhtinas Rainier kolmannesta perheineen olisivat levinneet kaikkialle maailmaan, ja samalla koko Ranskan maa olisi saanut osakseen kovasanaista kritiikkiä selkeästä Monakon valtiollisen olemassaolon poistamisesta asevoimiensa avulla sekä ulkomailla kuin myös Ranskan omien rajojen sisällä, jonka osaksi Monaco nytten oltiin ranskalaiseksi maailmankolkaksi liitetty. Ainakin itse koen asioiden etenevän siten tässä vaihtoehtoisessa aikanassa, että aikansa vahvaa kritiikkiä niskaansa saatuaan niin ulkomailla kuin myös Ranskan puolella sellaista saaneena siis Charles de Gaulle päättää palauttaa takaisin Monakon itsenäisen valtion aseman, sillä Monakolle oli kehittynyt jo pitkän ajan kuluessa hyvä maine pienenä, mutta vauraana kaupunkivaltiona, jolle oli veroparatiisin maine syntynyt jo tuolloin, jolloin raha-asioita hoidettiin pitkälti käteisellä vaan. Jotakuinkin syksynystä 62 mennessä uskon Monakon itsenäisen valtion aseman palavan takaisin, jonka kautta ruhtinas Rainier kolmas perheineen pystyy palaamaan kotiinsa, josta otin muuten kuvan tuossa tämän vuoden maaliskuussa Monakossa käydessäni, ja noihin maisemiin palun jälkeen Monakon ruhtinaisen perheen kuin myös koko Monakon ruhtinaskunnan historia olisi edennyt aika lailla samalla tavoin kuin miten historian kulku ihan oikeasti eteni, niin iloineen kuin myös suruineen. Tämän kertaisen videoni niin sanottu pointti oli se, että hyvinkin pieneltä tuntuvasta riidasta voi syntyä melkoinen mekkala. Toisin sanoen, kärpäsestä voi härkä kasvaa, mutta verotuksiin liittyvät asiat ovat ennenkin kiistoja herättäneet historian aikana jopa niinkin suuria, että kokonaisia uusia valtioita ollaan perustettu, kun verojen maksu jollekin valtiolliselle taholle ei ole joitakin ihmisiä miellyttänyt. Ja jos siis kerran presidentti Charles de Gaulle olisi päättänyt lähettää kesällä 1962 Ranskan asevoimien joukkoja Monakoon verotukseen liittyvien kiistojen takia, olisi jälleen kerran yksi verotusasioihin liittyvä kiista kahden maan välillä syttynyt, tosin tuolloin toinen kiistan osapuolista olisi hävinnyt olemassa olosta, muttei tuota asian tilaa Välimeren länsirannoilla kauan aikaa olisi kestänyt suuresta kansainvälisestä arvostelusta johtuen, jota olisi myös Yhdysvalloissa paljon esitetty, olihan Rainier kolmannen vaimo ruhtinatar Grace yhdysvaltalainen syntyjään. Lisäksi myös tällöin Charles de Gaullen maine värikkäänä persoonana, jota toiset rakastivat ja eräät toiset inhosivat yhtä paljon melkeinpä, olisi saanut aikas kielteisen puoleisen lisän häntä, kun etenkin kommunismin alaisissa maissa mantereista riippumatta oltaisiin imperialistiksi haukuttu. Ensi viikolla sitten jatkan tutulla tyylilläni uutta sisältörikasta videota työstän kasaan silloinkin, mutta en vielä ole aivan varma siitä, millaisen sellaisen teen. Mutta pääasia on se, että uutta videota ilmestyy tälle monenlaisista videoista jo nyt täyttyneelle Althi-vaihtoehtoisen historian YouTube-kanavalleni. Monet kiitokset teille kaikille katsojille ja mahdollisille tilaajilleni siitä, että vietitte tuokion uusimman videonimisen tekeleeni äärellä. Tupetellaan lisää ensi viikon aikana oikein kivasti. Moikka moi, vielä kerran moi jokaiselle teistä.